Me ollaan tajemassa Nissan Qashqai e-Powerin prototyypillä Nissan insinööri Adam Robertsonin kanssa. Ja tämän Qashqai e-Powerin idea on sarjahybridi. Tässä on polttomoottori, joka pyörittää generaattoria, ja sitten sähkömoottori pyörittää etupyöriä. Perinteistä vaihteistoa ei ole, eikä polttomoottorilla ole mekaanista yhteyttä etupyöriin. Lisäksi autossa on pieni akku, joka antaa normaalin hybridin tavoin lisätehoa kiihdytyksessä ja ottaa energiaa talteen jarrutuksessa. Idea on siis käyttää polttomoottoria optimaalisella alueella ja saada siten kulutusta alas. Itse moottori on 1,5-litrainen kolmesylinterinen muuttuvalla puristussuhteella varustettu rivi kolmonen. Puristusuhde vaihtelee 8:1 ja 14:1 välillä riippuen tarvitaanko parasta mahdollista taloudellisuutta vai suorituskykyä. Ja täytyy sanoa, että lyhyen bensiajan perusteella tämä toimii yllättävän hyvin. Nissan pyrkii siihen, että ajokokemus olisi hyvin sähköautomainen, eli liike tapahtuu aina sähkömoottorilla ja polttomoottori tuottaa sitten tehoa tarvittaessa, mutta akku toimii pienen bufferina, että nopeisiin kiihdytyksiin löytyy heti reagointikykyä. Tässä on myös ajotiloja tai e-pedal-ajotila, joka viittaisi siihen, että auto käyttäytyisi sähköautomaisesti ja jopa pysyisi paikallaan, mutta Nissan haluaa jättää autoon kuulemma asiakkaiden pyynnöstä pienen ryöminnän, eli aivan sellainen kaasun nostamalla pysähtyvä sähköautokokemus tämä ei ole. Mutta tosi mielenkiintoinen tekniikka, tuntuu toimivan aika hyvin, joten tosiaan en nähdä miltä tämä vaikuttaa, kun autot saadaan Suomeen.